Sosiaalinen media on kaikkialla ja yhä suurempi osa kanssakäymisestä tapahtuukin internetissä. Kehitys vie kohti aina vain yksinkertaisempia palveluita, jotka ovat helposti kaikkien saatavilla. Etujoukoissa kulkevat seuraavat yrittäjät, joiden mielestä sosiaalinen media kuuluu kaiken ikäisille. Tervehdys. Terve. Mä oon toimitusjohtaja ja perustaja Matti Kari Pienipiiri Oy:stä ja mun vieressä on Chief Operating Officer Mikko Järvinen. Moi vaan. Me tarjotaan teille mahdollisuutta sijoittaa meidän bisnekseen 100 000 euroa, mitä vastaan me tarjotaan reilua 3,2% omistusosuutta. Tiesittekö te, että Suomessa on 170 000 omaishoitajaa, jotka asuu eri paikkakunnalla kuin heidän hoidettavansa? Sen lisäksi tässä maassa on 150 000 yli 75-vuotiaista, jotka kokee olevansa yksinäisiä. Tohon joukkoon kuuluu myös mun 84-vuotias mummi, maailman paras Karjalan pirkan paistaja, mahtava ihminen, joka kuitenkin jäi 2 vuotta sitten leskeksi. 2 vuotta sitten tosiaan, kun mun ukki kuoli, niin ryhdyin sitten miettimään, että olisikohan näistä sosiaalisen median kokemuksista hyötyä myös tolle mun mummille, joka ei ymmärrä tekniikasta kyllä yhtään mitään. Tekstiviestin lähettäminen on liian hankalaa hänelle. Ja siitä syntyi sitten Pienen piirin ajatus. Pieni piiri on siis kuvapuheluihin perustuva yhteisöllinen verkkopalvelu ikäihmisille ja heidän läheisilleen. Mun oma tarina on sellainen, että mä olin itse yläasteella koulukiusattu ja siihen aikaan mä olin myös kova tietokoneen nörtti ja nämä asiat tietysti kytkeytyy yhteen. Ja mä sain hirvittävän määrän hyviä ystäviä internetistä. Ja se johtikin sitten siihen, että reilu 10 vuotta sitten mä olin mukana perustamassa IRC-galleriaa, josta tuli sittemmin Suomen suurin internetyhteisö aika moneksi vuodeksi. Pieni piiri auttaa vanhuksia soittamaan videopuheluita sukulaisille ja ystäville. Matilla on taustaa sosiaalisen median parista. Nyt hän on tullut hakemaan Leijonilta sijoitusta tärkeän asian edistämiseen. Mitkä on teidän, sanotaan, keskeiset kilpailijat? Jos mä ajattelen omaa poikaani, niin hän on Skypein kautta yhteydessä omaan mummoonsa. Mutta onko muita sovellutuksia? No se on varmaan se just, että mitä puolta me katsotaan. Eli tuolla ammattipuolella on jonkun verran kilpailua, mutta me ollaan aika erilainen yritys kuin kaikki muut siellä puolella toimivat. Eli ne on enemmänkin tämmöisiä yrityksille videoneuvotteluratkaisuja toimittavia yrityksiä ja meidän ratkaisu on monipuolisempi ja kaikin puolin kevyempi. Sitten katsotaan kuluttajapuolta, niin siellähän meidän kilpailijat on Skype ja sitten toi Applen FaceTime ja niistä me erotetaan sillä lailla, että meidän käyttöliittymä on tosiaan huomattavasti yksinkertaisempi, eli tämä on muokattavissa lähitulevaisuudessa omaisten toimista omalta tietokoneelta sillä lailla, että mummin laite. Siinä voi oikeasti olla vain 1 tai 2 isoa nappulaa, jos hänellä on vaikka reuma ja käsi tärisee. Siltä kautta saa sitten yhteyden niihin kaikista tärkeimpiin. Tämä ehkä vihaa vähän itsekin tätä termiä, mutta tämä on oikeasti terveysvaikutteista sosiaalista mediaa. FaceTime on kuvapuhelu, Skype on kuvapuhelu. Tämä ei ole kuvapuhelu. Tämä on sosiaalisen median palvelu. Se on se, millä me heistä erotutaan. Jos vielä konkretisoi, että miten se näkyy sinne mummolle kotiin, niin Skype ja FaceTime on työvälineitä, millä sä et voi löytää uusia ystäviä. Siellä ei tule uusia tuttavuuksia sulle. Ja se on se, minne me halutaan mennä tulevaisuudessa. Videopuheluiden aikana pienen piirin käyttäjät voivat esimerkiksi katsella yhdessä valokuvia tai lukea päivän uutisia lehtien verkkosivuilta. Yksinkertaisen ja selkeän palvelun on tarkoitus saada ikäihmiset osaksi tietoyhteiskuntaa. Voitaisiin ottaa tämmöinen pieni katsaus tämän aamun uutisiin. Eli tässä meillä on nyt esimerkki siitä, miten Helsingin Sanomien digilehti integroituu tähän meidän järjestelmään. Nähdään, kuullaan toisemme koko ajan ja kuva pyörii tuolla. Että lumimyräkkä iskee Suomeen perjantaina on näköjään päivän uutinen. Matin ja Mikon tuote on vaikuttava. Pieni piiri tarjoaa ikäihmisille monipuolisia tapoja pitää yhteyttä läheisiinsä. Paljonko te olette käyttänyt rahaa nyt tähän mennessä? Pikkasen yli 200 000 euroa. Kertokaa, miten te olette päätynyt tähän 3 millin valuaatioon? No sillä, että ensinnäkin minkä näköisillä valuaatioilla me on tehty aikaisempia rahoituskierroksia. Meillä on maksavia asiakkaita. Meillä on just saatu kuluttajatuote valmiiksi ja uskomme, että markkinapotentiaali on erittäin paljon. Meillä on ollut todella hyvä vastaanotto. Me ollaan nähty esimerkiksi messuilla tilanteita, missä 80 rouvas henkilö
katsoo pikkasen varovaisesti 5 metrin päästä meidän standia ja mä ajattelin, että hei, oletteko muuten koskaan soittanut kuvapuhelua? Ja hän on silleen, että no enhän minä kyllä sellaista varmaan osso. Sanoin, että no kokeillaanpa ja soitan sitten omasta kännykästä tablettiin kuvapuhelun ja hän saa vastattua siihen ensimmäiselle ja niin kuin silmät syttyy loistamaan. Sanoin, että niin, että minulla on ne lapsenlapset tässä ja 3 vuotta yrittänyt tyrkyttää tietokonetta, mutta... Puhutaan hei siitä valuaatiosta, siitä arvonmäärityksestä. Siihen sä et oikein vastannut. Onko se vaan niin kuin, että se 3 miljoonaa tuntuu hyvältä? Niin, no ainahan niitä perusteita on monia. Sanotaan niin, että se on meidän mielestä realistinen arvo tälle yritykselle, jolla näyttää jonkin verran kaupallista menestystä. Me tiedetään tuosta niin kuin ammattipuolesta sen verran, että mehän pystytään tavallaan, jos kaikki menee pieleen, niin me saadaan tästä ihan ok business pelkästään sinne ammattipuoleen keskittymällä, jossa ihmiset rakastaa meitä. Matti ja Mikko, tää on ihan sympaattinen idea. Ihan ok. Kyllä tuo kuvapuhelu tänä päivänä kuitenkin on aika helppo käyttää. Mä niin kuin näen, että joko sä et halua koskea tuollaiseen vehkeeseen, tai jos sä haluat koskea sellaiseen vehkeeseen, niin kyllä sä osaat sen kuvapuhelun ottaa, jos siihen on tarvetta. Mä pidän tätä kyllä tässä vaiheessa liian kalliina ja en ole tässä mukana. Okei, selvä. Joo, Matti, tekin olette tosi, niin kuin sanottu, niin tärkeän asian niin kuin ympärillä ja toi sun tarinassa vielä, mihin tämä niin liittyy, niin on varmaan hyvin perinteinen tarina, miksi yrittäjät lähtevät ratkaisemaan ikään kuin omaa ongelmaa ja sä oot mun mielestä sen nyt tehnyt. Mutta toi valuaatio, yli 3 miljoonan valuaatio, niin kuin, mä en näe, niin kuin, että tästä on niin iso potentiaali. Tästä pitäisi saada niin kuin 100 miljoonaa ja musta se on niin kuin haaste. Mä en voi tuolla perusteella olla tässä mukana. Esitys sujui vakuuttavasti, mutta silti Ari ja Riku ovat jo jääneet pois pelistä. Ovatko Mikko ja Matti sortuneet yleisimpään virheeseen, jonka yrittäjät Leijonanluolassa tekevät, arvioimalla yrityksensä arvon niin korkeaksi, että leijonien on mahdotonta sijoittaa? Mikko ja Matti esittelivät Leijonille pienen piirin, ikäihmisten sosiaalisen mediapalvelun, joka mahdollistaa vanhuksille yksinkertaisen tavan pitää läheisiinsä yhteyttä videopuheluiden ja internetin kautta. Miehet pyysivät 100 000 euron sijoitusta 3,2% osuutta vastaan. Palvelu on Leijonien mielestä hyvä, mutta silti Ari ja Riku ovat kieltäytyneet sijoittamasta yritykseen. Kuinka tiukasti te näette, että tämä on kytkettynä ikään kuin puhtaasti tähän ikäihmisten asiaan? Voisiko tämmöistä ajatella, että tämä voisi olla myöskin sellaisille lapsille, joilla on vaikeuksia koulussa ja tukiopetukseen? Mehän ei oteta kantaa siihen, kuka tätä käyttää. Että me toivotetaan kaikki tähän tervetulleeksi. Tämä perhe on tässä oleellinen juttu. Miksi ikäihmiset? Siksi, että mua kiinnostaa mun mummin hyvinvointi. Ja se, kun sulla on hyvin toimiva videopuhelu, niin se oikeasti vastaa sitä, että sä kohtaat ihmisiä. Okei, sä et voi koskettaa, enkä mä sano sitä, että tää korvaisi niitä, mutta jos vaihtoehto on se, että sä oot yksin, et tapaa ketään, tai sit sä tapaat ihmisiä videopuhelun välityksellä, teet niiden kanssa hauskaa asioita, niin... Tuutte niin kuin vähän hankalalla hetkellä tänne meidän eteen. Teillä ei ole niin kuin vielä ihan antaa todisteita tämän nimenomaisen liiketoiminnan toimivuudesta, mutta sitten taas toisaalta teidän valuaatio on sitä luokkaa, että tämä olisi jo todistettu konsepti, niin mä en ole mukana. Mikko ja Matti pyytävät 100 000 euron sijoitusta 3,2% osuutta vastaan. Enää Jorma ja Anne harkitsevat sijoituksen tekemistä. Mä pidän tästä teidän konseptista ja mä pidän tästä teidän missiosta. Tämä valuaatio on niin kuin, tää hirvittää, niin kuin rehellisesti sanottuna. Jollain lailla te olette myöskin luottamusta herättäviä. Mä jotenkin uskon siihen, että te pystytte tähän. Ehkä senkin takia, että siinä on se missio taustalla. Sitten mä tässä mietin, että voisiko Jormaa houkutella tällaiseen törkeään tarjoukseen mukaan. Paljonko teillä on omaa pääomaa nyt?
125 000 euroa. Meillä on kaikilla, jotka ollaan tässä osakkaana, niin myös ihan merkittäviä summia rahaa kiinni. Yrittäjän täytyy itse uskoa ideansa sen verran, että on varaa pistää sitten vaikka talo pantiksi, niin kuin mä oon tehnyt, jos tilanne sitä edellyttää. Me ehdotetaan, että me saataisiin 100 000 10% osuus niin, että se jakautuu puoliksi meille kummallekin. Käydäänkö Mikon kanssa vähän pohtimassa? Joo. Jorma ja Anne tarjoavat miesten pyytämän 100 000 euroa, mutta he haluavat yrityksestä yli 3 kertaa isomman prosenttiosuuden kuin Mikko ja Matti olivat alun perin tarjoamassa. Meillä olisi esittää teille vastatarjous. Taustotetaanko ensin? Taustatetaan ensin. Eli meillähän on ollut siis tässä juuri rahoituskierros ja silloin firmalle on verifioitu tämä 1 000 000 euron valuaatio, mistä te puhuitte nyt. Ja me ollaan sen jälkeen menty sekä tuotekehityksessä että liiketoiminnassa valtavasti eteenpäin. Meillä on just tulossa tuotelanseeraus. Tästä on lähdössä just erittäin massiivinen mediarummutus käyntiin. Meillä on myös näyttöä siitä, että ihmiset, jotka aiemmin ei ole käyttänyt tietokonetta... Hyvä, mutta nyt Matti sun No niin, hyvä. Mennään. Okei. Täällä Eli olla kärsimättömiä. Nyt tulee diili tai ei tule diiliä. meidän vastatarjous on se, että te saatte 5% yrityksestä. Mikon ja Matin perusteluista huolimatta vastatarjous on tiukka. Suostuvatko Anne ja Jorma kauppaan, jossa he sijoittaisivat yhdessä 100 000 euroa ja saisivat vain 5% yrityksestä? Me tehtäisiin vielä yksi vastaehdotus teille ja lähdettäisiin tästä teidän alkuperäisestä ehdotuksestanne liikkeelle puolittamalla se. Eli että se olisi sitten 50 ja 50 000 meiltä kummaltakin, eli yhteensä 100 000 ja sillä saisi sen 6,4%. Tässä tapauksessa tilanne on se, että meidän täytyy ottaa toinen miettimistauko ja oikeasti soittaa sitten myös meidän nykyisille sijoittajille ja tarkistaa tätä tilannetta, että sallinette pienen keskeytyksen. Sallikaa pieni keskustelu. Nyt mennään näköjään ihan oikeasti puhelimeen. Soitatko Harrille ja Hudelle ja... Tunnelma luolassa tiivistyy entisestään. Anne ja Jorma tarjoavat 100 000 euron sijoitusta 6,4% osuutta vastaan. Sen mukaan yrityksen arvo olisi 1,5 miljoonaa euroa, eli vain puolet Matin ja Mikon alkuperäisestä arviosta. No niin, Mosa tässä. Meillä on nyt esitetty semmoinen tarjous, että me saataisiin 100 tonnia 1,5 miljoonan valuaatiolla. Hyväksytäänkö? Heille menisi nyt yhteensä toiset 5 pinnaa 1,5 miljoonan euron valuaatiolla. Pieni piiri on todella lähellä sijoituksen syntymistä, mutta vain jos yrityksen muut omistajat hyväksyvät leijonien tarjouksen. Heti. Ei kun se pitäisi nyt tietää. Selvä. Anne ja Jorma, tervetuloa meidän yhtiökumppaneiksi. Kiitos. Hyväksymme tarjouksen. Tervetuloa mukaan. Kiitoksia. Kiitos. Näimme jälleen Leijonan luolassa monta erilaista yrittäjää. Heistä parhaat saivat sijoituksen. Idea voi olla miten erikoinen tahansa, mutta jos se toimii ja sillä voi tehdä rahaa, leijonat tahtovat olla mukana.